I myself will carry you to the gates of Valhalla. Yle on päättänyt lopettaa suositun herra Heinämäki lastenohjelman esittämisen Yle Areenassa ja arkistoida kaikki jaksot, koska Twitterissä joku väitti ohjelman olevan rasistinen Pohjois-Amerikan alkuperäisväestöä kohtaan. Näin. Verorahan kustannettu Suomen suurin mediakolossi taipuu pariin somekiukuttelijan eessä, joten tärkein argumentti on se, että jonkun sukulaiset oli asiasta jotain mieltä. Kritiikin kirjoitti saamelaisnuorten puheenjohtaja Petra Laiti, joka on tullut tunnetuksi siitä, että hän löytää syyn loukkaantua asiasta kuin asiasta, ja saa journalistien lempisaamelaisena pähkähulluimmatkin ajatuksensa jakeluun valtavirtamedian kautta. Laiti puhuu natiiviamerikkalaisten äänellä, vaikka yhdeltäkään niin sanotulta intianilta asiaa ei ole kysytty. Mutta sillähän ei ole totutun kaavan mukaisesti ole mitään merkitystä, vaan tärkeintä on päästä luomaan draaman kaarta. Ehkäpä eniten mua huolestuttava asia tässä koko tapauksessa on se, että tiedon välityksen avoimuutta ja kansalaiskeskustelua edistävä Yle teki hätiköidyt johtopäätökset ilman syvempää kriittistä analyysiä, saati minkäänlaista kansalaiskeskustelua. Avoimuuden nimissä poliittisesti aktiivinen ja selkeästi ääriajattelua edustava Laiti on itse muuttanut Twitter-profiilinsa yksityiseksi niin, ettei kukaan pääse seuraamaan hänen twiittailujaan ilman Laitin erillistä hyväksyntää. Laiti siis käsin valitsee samanmielisiä vahvistamaan omaa kuplaansa ja sulkee kategorisesti kaikki muut, erityisesti erimieliset, ulos keskustelusta. Päätöksellään siirtää tämä kyseinen lastenohjelma pois Areenasta yhden ihmisen valituksen seurauksena Yle antoi vahvan symbolisen signaalin siitä, että Suomen suurin mediatalo on valmis sensuuri vaan siksi, että joku on päättänyt loukkaa. En mä sitä sano, että jokaista palautetta tai päätöstä pitäisi julkisesti puida, mutta nyt kyseessä on vakiintuneiden journalististen käytäntöjen sekä koko meidän kulttuurin alistamisesta hyvin perustavanlaatuiselle muutokselle, jonka ajava voima on äärimmäisen kiistanalaista aatetta kannattava pieni radikalistien vähemmistö. Mä en verorahoitteisesta ja valtiollisessa ohjauksessa olevan median tarpeellisuutta ymmärrän muutenkaan, mutta jos verorahoitteisesta Suomen suurimmasta mediakolossista tehdään tällaisen kulttuuritotalitarismin työkalu, niin Ylen lakkauttamisella on paljon isompi kiire kuin aikaisemmin on ymmärretty. Ylen vastaus päätöstä seuranneeseen kritiikkiin on vähintään yhtä typerryttävä kuin itse päätöskin. Aivoon sattuu aivan erityisellä tavalla, kun julkisrahoitteisen ja Suomen suurimman mediatalon johtaja tiedotteessaan selkeästi tiedostaa rasismin olevan väärin, mutta heti seuraavassa lauseessa kertoo, ettei suurimmalla osalla suomalaisista tule olla ääntä vähemmistöä koskevassa yhteiskunnallisessa keskustelussa meidän etnisyyden takia. Laitin ja muiden sosiaalisen oikeudenmukaisuuden soturien vakiovastaus tässä kohtaa tietysti on, ettei valkoisia kohtaan voi olla rasisti, mikä ei väitteenä kestä minkäänlaista loogista tarkastelua. Rasismin määritelmä ei sulje ulos ainuttakaan etnistä ryhmää missään sopimuksessa, laissa tai sanakirjan määritelmässä. Sen sanominen, ettei johonkin etniseen ryhmään voi kohdistua rasismia, on kuitenkin itsessään täysin rasistinen lausunto, koska sillä yritetään riisua toisilta ihmisoikeuksia nimenomaan etnisyyteen perustuen. Toisekseen. Ylen Areenassa ohjelman kotisivulla lukee nyt, että ohjelma on poistettu, koska ohjelman alkuperäiskansaa edustavan sivuroolin hahmoa voidaan pitää loukkaava. Siis voidaan pitää loukkaava. Mitä tahansahan voidaan pitää loukkaavana, kun tahtotila on olemassa. Esimerkiksi CNN:n toimittaja otti pari kuukautta sitten ja väitti ryhmähaun ja Tuomas Veturin olevan fasistisia lastenohjelmia. Tämä toimittaja summas Tuomas Veturin yhteiskunnan olevan seksistinen luokkayhteiskunta ja korporatistis-totalitaristinen dystopia. Ryhmähau on kuulemma myös seksistinen siinä, missä sarjan ihmishahmoa Rikua toimittaja piti jumaluskompleksisena hahmona, jolta lapset oppii valkoista ylivaltaa hänen delegoidessaan tehtäviä mukaan alempiarvoisille. Nyt sitten kaikki kuulolla olevat aikuiset, kättä ylös, jos tällainen kritiikki tuntuu kohtuulliselta, eikä pikemminkin täysin harhaiselta ylianalysoinnilta. No, sattumoisin ryhmähaa löytyy edelleen Yle Areenasta ja Tuomas Veturi ruudusta ja katsomosta, vaikka niiden mukaan ongelmallisesta luonteesta on huomautettu jo kuukausia sitten.
Eikö siellä suomalaisella mediakentällä ajatella yhtään, mitä lapset näistä sarjoista oppii? Jos lasten ohjelmien hahmojen pitää todellakin olla irrallaan kaikista mahdollisista pahantahtoisista tulkinnoista, niin vaihtoehto loogisesti on olla brutaalin todenmukainen. Tässä tapauksessa herra Heinämäen orkesterin intiaanista olisi kenties pitänyt tuoda ilmi, että hän on työtön ja sosiaalisten ongelmien riskiryhmässä. Ovathan jenkkilän natiivit kaikista vähemmistöryhmistä huonoiten työllistyneitä, mikä tietysti altistaa heidät myös muille sosiaalisille ongelmille. Tai ehkäpä intiaanihahmo oltaisi voitu esittää rikkaana kasino-omistajana. Onhan natiiviamerikkalaisille myönnetty eri vapauksia uhkapelien pyörittämisen suhteen. Tai sitten me voitais kypsien ja henkisesti vakaiden aikuisten tavoin todeta, että kyseessä on lasten ohjelma, joka ei oikeasti loukannut yhtään ketään. Minun on näiden sulkapäihinen ja muiden kohujen tiimoilta ottanut useampikin saamelainen yhteyttä ja selittänyt, kuinka heitä ärsyttää, että käytännössä 2 stadilaistunutta saamelaista on saanut jo vuosia puhua mediassa kaikkien, myös edelleen pohjoisessa asuvien sekä erimielisten saamelaisten äänellä. Mun saaman palautteen ja julkisesta keskustelusta muodostamani empirian perusteella mä uskallan sanoa, että suurinta osaa saamelaisista ei kiinnosta pätkän vertaa jotkut pilailupuotiryysyt, sulkapäähineet lastenohjelmissa tai 80-luvun sketsiohjelma. Jossain pulttipoisissa esitetyt saamelaiskarikatyyrit ei näitten kuluneiden vuosikymmenien aikana ole luonut lähellekään niin haitallisia stereotypioita saamelaisista, kun nämä pari helsinkiläistynyttä saamelaista on parin viime vuoden aikana onnistunut omalla räyhäämisellään rakentaa. Jos meidän mediakenttä polvistuu parin rasistileimaa heiluttavan häirikön eessä, niin kohta meillä ei ole sitä vapaata mediaa, jota vielä toistaiseksi Suomessa on pidetty yhtenä ylpeyden aiheena ja meidän yhteiskunnan tukipilari. Jos parin kiukuttelijan tarkkaan valituilla avainsanoilla höystetty, perusteeton ja loogisen tarkastelun eessä murentuva kritiikki saa suomalaiset journalistit peloteltua näin hätiköityy sensuuriin, niin on turha ihmetellä, miksi osa suomalaisista etsii vaihtoehtoa valemedioista. Jos edes Ylen kaltaisen instituution ei voida luottaa tekevän loogisesti perusteltuja ja hätiköimättömiä päätöksiä, niin mikä se arvo meille enää mahtaa olla? Jos kaikki, mitä voidaan pitää loukkaavana, kielletään, niin lopputulos on se, että kaikkihan sitten kielletään. Koska pakonomaisesti elämänsä draamaa etsivät ihmiset kyllä pystyy loukkaantumaan aivan mistä tahansa, kuten nämäkin esimerkit osoittavat. Mun mielestä meidän ei tule alistua tällaiseen taantumuksellisuuteen, vaan meidän tulee päättäväisesti pysäyttää Suomen luisuminen kohti kulttuuritotalitarismia ja tehdä Suomesta jälleen kypsien aikuisten hallitsema yhteiskunta.